Olen Habib. Olen somalilainen. Minä olen Hussein ja olen somalilainen. Olen Rebin iranilainen. Täällä on hyvä paikka, on rauhallinen. On sopi, kun meillä opiskeletaan. Ja on täällä hyvä koulutus ja on hyvä opettaja myös. Ja me opiskelemme tosi hyvin suomen kieliä. Ihan mitä. Me opiskelemme suomen kieliä ja matematiikkaa, englantia. Se on tosi hyvä. Englanti on parempi. Varmaan kaikki menee hyvin. Kaikki on okei. Minä olen ensi vuonna täällä opiskelemaan jatketaan Bridge-koulu. Meillä jokin aikana haluaisin mennä ammattikoulu tai lukuun. Minä ajattelen on Bridge-koulun ensi vuonna. Sitten minä Bridge-koulun loppu, sitten ammatti. Minusta on tosi hyvä paikka. Meillä on mukavia opettajia tai on mukavia ihmisiä asuvat Lieksassa meillä lähellä. Lieksa on täällä on hyvä. Ei paljon ihmisiä, pieniä ihmisiä. Täällä on opiskelija tai ammatti on hyvä. Minä olen ollut Lieksassa. Minä tulen viime kesä. Olen nyt eikä vielä melkein 10 kuukautta tai 11 kuukautta. Asun tässä melkein 4 kuukautta. Minä 3 vuotta Suomessa. Se oli näin. Täällä on tosi hyvin opettajia myös oppilas. Ja täällä on nuoria myös monia ihmisiä opiskelevat sama koulussa. Ja jos tulee uusia oppilas, sanotaan tervetuloa Lieksaan. Arturi. Minä tulen Sortavalasta. Mulla oli suunnitelmia opiskelemaan suomen kieltä kyllä, mutta en oikeastaan tässä koulussa. Kyllä minä pääsen tänne ihan sattumalta ja tästä olen myös tyytyväinen. No, täällä on ollut koulutus aika hyvin. Minusta tässä on reilut opettajat, jotka osaavat omaa ammattinsa aika hyvin kyllä. Minusta ovat ainakin Helvin luonnan tai Katjan luonnan. Me syvennämme liian syvällisesti kieliopisen kyllä. Tästä on aika hyvin. No, minä avasin paljon salaisuuksia suomen kieliopissa kyllä. No, minä olen haenut monta paikkaa Matian koulussa ja olen suorittanut myös tentejä. Minä haluaisin saada itseä ammattia kyllä. Kuulemma se on Suomea aika hyvin työllistä tässä alassa. Mulla on loma kohta ja aikomus lähteä takaisin Sortavalaan. Ja mulla on paljon ystäviä, jotka haluaisivat opiskella suomea. Ja minä jatkan ja vielä puhun, että tässä koulussa on parempi vaihtoehto edes kokonainen. Se on aina koulu Suomessa.